Tervetuloa Inderes TV:n pariin ja Suomisen Q3 haastatteluun. Meillä on Inderesin puolella analyytikko tässä vaihtumassa tuloksen yhteydessä, eli Rauli tässä ottaa ohjat Suomisen osalta tämän tuloksen yhteydessä Antilta ja Suomisen puolelta tuttuun tapaan toimitusjohtaja Petri Helsky haastattelussa. Tervetuloa Petri. Kiitos. Jes, lähdetään tuosta Q3:sta liikkeelle vähän niistä luvuista. Teidän liikevaihto kasvoi varsin kovaa vauhtia, niin voitko vähän avata, mitä tekijöitä siihen taustalle liittyy, mitkä sitä kasvua ajoit? Joo. Tosiaan yllättiin peräti ennätykselliseen kvartaalimyyntiin, ja se kasvu koostui aika lailla tasaisin osin sekä volyymikasvusta, hintojen kohoamisesta ja valuutta edusta, joka me saatiin. Ennen kaikkea dollari euroon nähden. Joo. Kyllä. Ja mitäs kysyntäpuolella teillä on pitkään ollut se varastohaaste tuossa USA:ssa, tai asiakkailla on ollut ylimääräisiä varastoja, niin onko ne jo purkautuneet vai mikä siellä on tällä hetkellä tilanne? No, erittäin ilahduttavasti, niin asiakaskohtaisia eroja tietenkin vielä on, mutta me nähtiin, että se kysyntä sen viime kvartaalin aikana, niin se piristyy, että siinä viimeiset niin kuin viikot oli selvästi pirteämpää kysyntää, ja asiakkaatkin kommentoi, että toisilla se varastosuma on jo sulanut ja varastotasot on normalisoitunut, ja toisilla se on sitä tekemässä. Joo, kyllä. Sehän on varsin kauan jo kestänyt, niin, mutta parempaan joo. Suuntaan. On ehdottomasti parempaa. Joo. No sitten hyvästä kasvusta huolimatta, niin toi tulostaso ja etenkin marginaalitaso oli edelleen tosi matala, niin mikäs siellä paino sitten tuloskehitystä? Joo. No ensinnäkin täytyy muistaa, että jos prosentuaalisesti mittaa, niin nyt kun ympäristö on ollut niin inflatorinen ja meidän omatkin hinnat ja kustannukset on niin noussut, niin tietenkin kateprosentit siitä isommasta kokonaisluvusta jää alhaisemmaksi, ja me mitataankin enemmän sitä absoluuttista katetasoa per tonne. Ja sekin oli tosin edelleen alhainen, johtuen siitä, että ne raaka-aineet edelleen jatko nousuansa, mutta hyvä uutinen siinä on, että nekin on nyt kääntyneet vihdoista viimein tämän Q4 mittaan. Eli se käänne tulee paitsi siinä kysynnässä meille, niin se tulee myös sieltä raaka-aineiden kautta. Joo, kyllä, just näin. Ja sitten teillä oli jotain tämmöisiä verotukia sinne sisältötulokseen, eikö niin? Katoinko oikein siitä tuloslaskelmasta itse, että jos ne ottaisi huomioon tai ilman niitä, niin oltaisiin kuitenkin vielä jääty siitä viime vuoden vertailukaudesta, mutta parannettu sitten viime kvartaaliin nähden. Oliko tämä oikein? Joo, just. Tulkinta. Oltais jääty, että ne verot, joita saatiin, ne näkyy siellä liiketoiminnan muissa tuotoissa. Siellä on toki muitakin aina osioita kuin pelkästään nyt tällä kertaa nämä tällaiset verohyvitykset, mutta leijonan osa niistä muista tuotoista oli just näitä tax-kredittejä. Joo, kyllä. No, miten sitten tuo energiapuoli, siinä on tietysti ollut tunnetusti aika moista nousukiitoa teilläkin, maakaasu on käytössä jonkun verran, ja te toitte näitä lisämaksuja tässä, tai olette tuonut vuoden aikana useitakin energialisämaksuja, niin miten sä niitä hinnoittelumekanismeja voisit nyt kuvailla, että onko siellä nyt tämmöistä indeksointia tai niin kuin automatiikkaa samalla lailla kuin teillä on raaka-aineissa, vai onko nämä edelleen niin, että jos kaasun hinta esimerkiksi nousee lisää, niin teidän pitäisi edelleen tuoda niin kuin uusia hinnankorotusilmoituksia, tämmöisiä lisämaksuja, että te pysytte niissä mukana. Joo, näitä mekanismeja, samoin kuin sopimuksiakaan, niitähän ei neuvotella välttämättä uusiksi tietenkään, ei edes joka vuonna, eikä ainakaan vuoden sisällä tyypillisesti. Ja näin ollen ne mekanismit ei ole useimmiten energiaa kattaneet. Energiahan oli aikanaan aika stabiili, ja koska ne näissä mekanismeissa ei ollut, sen takia me ollaan näitä lisämaksuja sitten
tuotu. Joo. Nythän just kun energiahinnat on näin korkealla, niin nyt ei liene oikea hetki meille myöskään niihin mekanismeihin tätä energiakomponenttia tuoda, vaan tehdään sillä, että mikäli tämä tilanne edelleen muuttuu siihen suuntaan, että energiahinnat nousee, niin meidän täytyy sitten vaan lisämaksujen osalta sitä sitten kattaa. Ja ihan viimeisimmät uutiset nyt Euroopankin osaltahan on, että kaasun hinta on ollut taas vähän laskusuunnassa aika merkittävästikin. Ja ainakin tämä tuleva talvi näin ollen varmaan Euroopassa onkin ehkä helpompi kuin mitä aikanaan uunasteltiin. Taas siitä kauempi tulevaisuus, niin sen taas aika näyttää, että me kaikki ollaan viisaampia sen suhteen tuonnempana. Joo, just näin. Niin, miten tulevan talven suhteen, just sanoit, että näyttää helpommalta. Onko teillä jotenkin erityisesti varauduttu siihen näiden niin kaasun osalta esimerkiksi jotenkin pystytty varastoimaan tai muuta, vai oletteko ihan sen varassa, että kaasua yleisesti riittää? Joo, meillä sinänsä ei ole omia juurikaan edellytyksiä merkittävästä varastoida, mutta ollaan tietenkin seurattu, että mitä kaasumarkkinasta kerrotaan ja mitä tietoa me siitä saadaan. Ja Euroopassa kaasuvarastothan on aika korkeaseen asteeseen täytetty. Kyllä. Mites sitten, kun katsotaan koko vuoden tai 9 kuukauden tuloskertymää tähän asti, niin te olette nettotuloksessa jonkin verran miinuksella ja ainakin meidän ennusteella näyttäisi jäävänkin hitusen sinne miinuksen puolelle koko vuoden tulos. Ja ajattelin osingon kannalta sitä, että viimeksi kun näin kävi, että nettotulos oli siinä nollassa tai vähän miinuksella, taisi olla 2018, niin jätitte osingon kokonaan maksamatta, niin onko tässä vaiheessa mitään ajatuksia tai kommentteja tämän vuoden osingonjaon suhteen? Niin, mehän ei noin yksityiskohtaisesti ohjeisteta meidän tuloksesta, ja tätä vuottahan on tässä vielä jäljellä, ja kuten käytiin läpi, meillähän on näitä käänteitä positiivisempaan nytten enemmän kuin yksi. Että katsellaan ehkä ensin, että mihinkä se meidän tulos lopulta asettuu, ja sittenhän se hallitus, joka sitten osinkoesityksiä yhtiökokoukselle tekee. Juuri näin, kyllä. Joo, no vielä sitten loppuun vähän, tuossa puhuttiinkin jo talven näkymistä kaasun osalta, mutta miten muuten näyttää tulevan kvartaalin tai tulevan talven näkymät, sanoit, että parempaa luvassa, niin mitä kaikkia positiivisia merkkejä siellä nyt on sitten näkyvissä ja onko mahdollisesti jotain negatiivistakin? Joo, kuten sanottu, niin tämä Q4, joka tässä jo tietenkin kuluu, niin näyttää tosiaan hyvältä kysynnän osalta. Meidän tuotantolinjojen käyntiasteet tulee olemaan selvästi paremmat. Ja raaka-aineista nytten tulee ensimmäisen kerran vuoden 2021 alun jälkeen meille niin kuin positiivisia uutisia. Siinä on myöskin saatavuus on helpottunut, mutta ennen kaikkea se hintojen nousu on nyt taittunut. Ja sitten ollaan toki isojen asiakkaittamme kanssa käyty keskustelua myös, että mikäli yleinen talous olisi menossa taantumaa kohti sekä Euroopassa että Pohjois-Amerikassa, että mitenkä se vaikuttaisi näiden pyyhintätuotteiden kysyntään. Ja yleinen näkemys on, että se ei juurikaan vaikuttaisi. Että ihmiset, ne joutuu varmaankin, kun sähköhinnat ja energiahinnat on niin korkeat ja inflaatio muutenkin laukkaa, ne joutuu erilaisista asioista säästään, mutta ne on kuitenkin sen verran pieni kuluerä, että luultavasti ne säästöt täytyy kohdistaa johonkin muuhun kuin tällaisiin tuotteisiin. Näin ollen uskotaan, että myös pidemmän aikajakson kysyntä näyttää itse asiassa hyvältä. Ja se pandemia, joka aiheutti tietenkin meille ja muille monenlaisia yllätyksiä eri vaiheissa, niin se kyllä nosti niiden kotitalousten lukumäärää hyvin merkittävästi, jotka tällaisia pyyhintätuotteita käytti. Ja näin ollen jäävät myös käyttämään. Joo, teillähän historiallisestikin kysyntä on ollut aika tasasta ja defensiivistä ja jonkun verran kasvavaakin, eikö niin? Ja toi... Joo.
tulosvolatiliteetti tulee enemmän sitten niin kuin raaka-aineen ja nyt energiapuolelta. Juuri näin. Niin on. Ja tämä oli ikään kuin poikkeuksellinen tämä kummallinen varastosuma, joka aiheutui. Sellaistahan ei tyypillisesti ole ollut. Joo. Eikä sellaisen ihan heti taas uudestaan kyllä varmaan meidän asiakkaatkaan ajautu. Mm. Kyllä, siinähän oli tietysti poikkeuksellinen tilanne kysynnänkin suhteen siinä korona-aikana sitten, kun kaikki halusi niitä tuotteita. Niin on. Jees, jäädään odottamaan, miltä loppuvuosi menee ja palataan taas sitten asiaan. Kiitos, Petri. Kiitos sinulle.